Saa offlanella joku vardi tynkä. Kuulkaas Midas game. Ot toi vardi. Kuka minä? Niitä on joku kuka ton... Tätäs Lardar. Voi jumala, nyt se otti se vardi. Niin, ja sit tulee toppi. Niin. Joo, kyllä. Joo, mä stäkkään sitä jumalaa. Nyt se tulee itse... Voi jumalauta. Ei, mutta se voi tullakin tänne alas, koska mitä vittu se ylös tekis. Ryhä tekis. Vittu, en saanu. Ilivittiin. Ei, mä menin ihan väärästä suunnasta. I'm back. Mä en sit tosiaankaan anna toi yhden homo varmat. On mut ihan varma. Tupparslarder. Vois mutea sen valmiiksi. Ei jumalauta tätä akse. Noni. Mä tuun hidastaa sen sen. No. Tapas se. Noniin. Entä nyt osaa kalasti tätä niin. Niin toi on hidastaa sitä. Mä en stäkkää näitä kahta sulla, niin eikö sä sillä saat hyvin farmattua sitä? Se meni viimekin vituiksi. Poppi lähti ylärunaan, sai DD. Mä en oo kyllä ikinä yleensä ostanut tälle botlea, mutta ehkä se on ihan hyvä ostos. Hyvä pelata. OD. Ei tälle yleensä tarvi sitä. Mutta tuota koppia vastaan tää on kyllä ihan hyvä ostos. Mä tuusin taas ottaa sen hengys, kun se puskee sinne. Ei, ei. Oh.
Koppi puuttuu. Back. Tässä on vielä niin jäätävä range tossa oikeesti. Tuo tikarissa. Tuo on ihan naurettava. Tuon pelle. Niin kun mä olen vielä 3 kilsaa liian kaukana, sit se vaan kiskasee sen sieltä jostakin. Nyt itkettää, kun tuu niin kauhean ability. Tehenkään paljon mitään damakeutua. Mä luulin, että mä tekisin jopa jotakin damakeutua. Ja tolla vaan niin... Tuo tuo intti. Yes! Oho, nyt tulee opittu kaikki. Attack. Se oli virallisen kuulun. Tuodaan niinku jos joku... Tani... Ollu semmonen joku... Tuodaan pelistä joku valmis puhe sille. Attackää. No, kai se Slardar tarvii sitä enemmän sitä runea kuin minä täällä minis. Mitähän tein vaan? Tuollani offlanilla tani... Kun en edes saanut kaikkia farmia, niin kuitenkin midas 6 minuuttia. Ihan jees. Tiesitkö mikä on jännää? Sä voit mennä nekrofosilla seisomaan tähän paikkaan. Laittaa levelata Heartstopperaa ja mennä seisomaan tohon paikkaan. Sä saat level 6 ennen 5 minuuttia. Koska se tappaa tämän kämpin ja sit se tappaa Rossani ennen 5 minuuttia, kun sä vaan seisot siinä. Oikeesti? Joo. Se Rossaninkin voi. Joo, Rossanikin kuolee ennen 5 minuuttia, kun vaan seisot siinä. Se on aika hilarious. Siin level 1:llä tolla... Joo, level 1:llä meet nektolla seisossa. Pitäisikö mun mennä nyt seisossa? Mulla on kuitenkin level 3 tuo. Voit sä mennä. Se kuolee kyllä sinne. Nyt sinne kestää 100 sekuntia apatio. Siihen vaan seisoo ja afkata. Siis silleen oikeesti, jos meet vaan seisomaan sinne, niin mä katsoin yhden videon, niin se jätkä meni seisoo sinne, niin se oli 4.50, kun se Rossani kuoli. Ja se sai level 6 siitä. Joo. Et silleen, et sä kyllä lonella niin nopeasti saa level 6 kuitenkaan. Joo, ja ainakaan jos se saa niinku varmi. Tai yksin oo. Siis tosiaan joo. Ja sitten ihan se, että menee Ancienteille sillä. Ja sitten stackkää vaan niitä ja seisoo sinne Heartstopper-auron kanssa. Joo. Sama juttu. Jotta, niin, mä tällä... ite sain 4.50 midakseen. Joo, jotta, niin sehän oli... Ja level 6 joku 6 minuuttia. Joo, jotta, niin... Tää yksi peli, mitä pelattiin joskus. Mä en muista, oli, vai oliko teitä siinä joitakin, niin... Sä tuli tota... Ei näkynyt nekroa niin koko pelissä. Sitten tulee niin alle 20 minuuttia niinku tuo Radiansin kanssa tulee yhtäkkiä mitästä. Joo, ihan normi. Miks täällä pyörii koko ajan 4 täällä alhaan? Mikä näitä nyt vaivaa? Oltaisko me tehty jotakin tolle akselle? Mulla ois ultikin ja kaikki. Mä sillä vardii tässä. On sillä vissi. Joo, on sillä kyllä varmissa. Vittu! Vittu, tuo kopille ei jäänyt paljon. Miks se lähti juoksemaan? Miks no, toi creepit kävi mun päällä? 4 alhaalla, saatana, mikä on tullut vaivaa. Aika hyvät bootsit sulle.
alle 9 minuuttia. Tuossa ne on tupla kummassakin. Tänkö mä akseita pettä? Tää tuo yks mennä tekemään. Meni vaan kuolemaan sitten. Kuolin näkään minäkin sitten. Päästään. Ai niillä on alkekin, mä yhtään kattan mitä niillä on. Mä käyn edes niillä joku Lone Druidin alkemisti. No koppi tuli tänne. Not even fucked up. Onkohan tätä muutettu tätä Sanity's Eclipsea, koska en tehnyt akseenkaan mitään damakea, vaikka sille ei kyllä varmaan oo niinku läheskään sitä inttiä mikä mulla. Kyllä joku 200 manaa, mulla on 1200 manaa. Joku haluisi possible, että se saa silti niinku sen kedit. Niin missä pitää seistää, että saat orossani? Siis ihan missä vaan siellä. Mutta tässä kun seisot, niin saat sekä nuo että rossani, jos meet tänne sisälle ja seisot tuossa tuohon. Eiks tästä ylätä ollenkaan molempi? Eikö tästä ylätty molempi? Varmaan ylättyy. Joo, seisotan tässä. Tuota, mikä se, missä se... Joo, kyllähän se jätetään siitä kirjoksen. Akse tulossa. Ansientit tosta. Niin no kun sulla on neloslevelin tuo. Eli nyt et mennä ees kauaa kun se kuolee herossa. Tai menee sen nyt muutama minuutti, pari minuuttia nyt varmaan ainakin. Joo. Tai kohta sä pitäis kuolla. Mä oon vois mennä kattomassa vaan. Käsit kannattaa sinne mennä sisälle, että sä saat sen aikeksi sitten heti. Kuitenkin. Ei se vaikuta siihen. Hui ja sit. What? Ei toimi. What? Tää on muutettu sit. Okei. Okay. Jaaha, nyt tulee taas tän. Se oli varmaan ihan hyvä muutos kyllä sinne. Paska. No ihan joo. Tää vissiin on muutettu tässä niinku sitten ilmeisesti ihan viime aikoina. Jännä, mä luulin että se muuten toimii vielä. Mutta ei näköi. I was sure about it. No. Näin kun ajattelee tosiaan, niin ihan hyvää muutos, ettei voi mennä nelosleveliin Heartstopper-auralle ja ottaa 2 minuutin sen rossonia seisomaan niin. Siellä vaan. Niinpä. Ihan fiksua mun mielestä. Kato. Mutta ihan hyvä stackkäällä, kun on tansi, ettei vaan tällä ja sitten tappaa nyt. Ihan toimii. Vois farmata tästä ansiettä ton radiansen tällä. Wow. Just fucking wow. Tuo oikeesti veti ulti johonkin creepiin niinku. Are you kidding me? Mä kyllä vihaan pelata Tinkerin kanssa samalla puolella. Se on jostain hirveintä paskaa koko pelissä. There is nowhere to farm, jos se pelaa oikein sitä Tinkeriä. Ei sinänsä mitään, mutta niinku se on vaan ärsyttävää. Ei tää nyt ollu mikään henkilökohtainen hyökkäys sua kohtaan, Joona. Relax. Sitä paitsi ei sinne voi mennä, kun siellä on heti 10 tyyppiä niinku nytkin. Mä en halua semmoista riskikuolemaa.
Mä vaan farmata rauhassa. Mä oon ihan underfarmeid. Nyt mä oon täällä ihan oikee porukalla. No niin just. Mä oon kans siellä nyt. Jaa, only the worst slardar EU. Mä enhän unohdin, että mun puolella oli huonoin slardari, mitä tässä pelissä ei ikinä ollut. Karhu. Siellähän on mulle DD. Voitto on jo taattu. Mä tein aika paljon läpsyä nyt, kun mä saan ton DD itseasiassa oikeesti. Mulla olis ulti tohon akseen kättä. Mä kuolen tähän vitu koiraa. Mä kuolin, Dina jatkaa, mutta en kuollutkaan, lol. Even close. Stäkkään vielä kerran nuo ansit, sitten mä tappaan nää. Stäkkään tykkään enempää, kai ne stäkkään. Eihän sun... No mitä? Se kannata sieltä lähteä, jos sä haluat, että ne joskus kuolee. Ei niin, mutta mä kävin vähän... Tää on midaksi aina käyttämässä, kato ne. Niin. Mä muuten. Mä vaan kun se on oikeesti laukaisen level 4kin, niin kato nyt, se on vaan ihan saakeli hidasta oikeesti. No ei yllättää nopeesti nuo kuolee. No siis joo, mutta silleen verrattuna siihen, että menisit jollakin lunalla tähän aikaan pelistä niin, sinne. Niin. Jos niinku vittu, aika nopeaa ohi, niin... Mä antaisin vielä lyökkinä tähän normaalista. Alkelo armletti, ok. Hyvä itemi alkemistille. On, on. Se on armletti ja maelstromia. Mä sen sitä jotain saanut. Mä en kyllä itse tykkää siitä alkemistilla, siitä itemistä, mutta... Olen kyllä saanut turpaani semmoilta alkemistiltä, jolla on ollut armletti. Kato, tuolla olisi tommonen rottapeluri. Lure se tänne. No TP cooldownilla, en mä tuu sinne. No kato, ensimmäisellä bashas. Mikä on vähän, aha, on stukka. Tai siis laittaa muhun ton. Ei vittu, jos tuo pääsähän mutta... Paska. Niinku, ok.
Mikäs sieltä tulee alke? Mistä on näet helppoa peliä taas? Ainakaan mulla on helppoa, kun aksi spinnaa jokaisella mun lyönnillä. Älä lyö sitä. Mutta kun se koolas, mut sit mä löin sitä kaksi kertaa, se spinnas molemmilla. Vittu, mä kuulen tähän torniin. Please. Tinkeri rankasee tuolla. Mä oon varmaan täällä kuulen. Nyt tätä Slardar parkaa, kun se on niin huono. Pojalla on blinkki. Sillä oli blinkki viimeiset 3 vuotta käytössä. Miksi sen piti päästä se noin pitkälle ennen kuin se... Like, dude, you had blink for like 3 years. Why did you let her go that far? Please, explain. Se on sunnut blinkata sen perään tossa niinku 2 sentin päässä. Sen piti päästä se tonne sen tien ykköseen alle niinku oikeesti, ennen kuin blinkas sen päälle. Siellähän tapahtuu hirveitä. Hirveän hyviä asioita siis. Oho! Tämä on melkein vähän. Nyt sä stunaa itses ton. Raukkaparka. Pin radian se. That's too bad. Se on kyllä helppo. Tai niinku toi nekro... Mä tykkään ainakin tosta... uudistuksesta. Harsoperista. Vai mistä uudistuksesta? Sitä, että se toimii myös ancienteihin. Niin. Torry. Haluaisin katsoa vähän manaa tosta. Okei. The Blink Daggeri seuraavaksi. Vähän mietin samaa. The Classic Initiates. Hyvästi ystävät. Tää olis kyllä nyt kuollu. Sä vielä kuollu. Mä tuun pelastamaan sun. No nyt se koolas. Mua ei manaa yhtä. Ne tuli siihen marchiin ihan tyyt. Miks tol Lone Druidille itelläs on armletti? Mä en tiedä, tossakin se säilyy vielä paljon kauemmin elossa, kun sillä oli se armlet itellä. Niin, mut... Miksei se olisi sille karhullesi jotain? En mä tiedä, ei sitä oo järkeä, kun se ei anna enää attack speedia, niin mä tiedä, kannattaako sitä laittaa karhulle. Ei, et miksei olisi tietysti armletin, kun se voi ostaa maalistromia sillä karhulla? Silleen statsien takia se on ihan hyvä. Tällä tapauksessa, niin kuin ite minä sen tähän. Mikä se antaa hyviä statseja. Ja niinku tosi halvalla saa tosi paljon tavallaan. Mutta en mä tiedä, onko se karhulla niin hyvä. Siinä oli ennen, paljonko se antoi ennen. Niinku, se antoi siitä, kun sä niinku aktivoit sen, niin sä sait vielä niinku lisää attack speedia.
Tää on sitä nytkin 25 jättäks video, mutta se sai vielä lisää kun aktivois. Maybe I'm wrong, I don't know. I have Orchid of Malevolence. Sitten vaan Octari-dekorea tekemään. Sitten mä en kuole ikinä. 5GG. Tinker is quite farmed. Varo, siellä on useita loitsuroistoja. Tuosta tuli vaan niinku blinkkas tappo itses. Ei, smarty pants. Kyllä. Ei Rossani ois ilmanen tuolla, se on varmaan aika low itseasiassa nyt jo. Ei ookaan, kun ei tuu saanutkaan tehtyä sille mitään. Slardar, you almost did done the deed. Hei, tuppas tänne Necro Begro. Minkä? En mä tiedä kuka meillä pystyy tuota tappamaan, ei kukaan. Rossani. Kai me voi tankata sitä, mä en tiedä kuka meillä tankkaa sitä. Toimiiko laseri siihen? Missaako se jos sä laseroit sitä? No joo, me mennään sitten. Mä käytän vaikka Orchidin siihen, niin sitä sä voit laseroida sitä. Mä halusin. Onks toi oikeesti nyt 6 sekuntia toi laseri se missaus nyt? Eikö sitä päivitetty? Se on nyt 6 sekuntia, mutta... Tää on jäätävä aika. No jonkin kyllä. Olisiko ulti keppi vielä tai ulti vielä käyttämättä? Mulla on ulti käyttämättä, joo. Mulla olisi Orchidi ja sitten uppi ja kaikkea kivaa. Tiedän miksi sun piti saa se aikis, mutta... Muutenkaan sä meistä varmaan vaikeimmin tapettua melkein. No en mä tiedä, mä oon niin vitu heikkoa sitten. Tää on melkein ultikepin suoraan. Jenyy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 
Hey, old head. I can't move and run away. Oh yes, I can. Oh yes, now I remember. Sori, mä en saanut denyttyä sua, Mika. Mä olin liian hidas. Joo. Mä yritin kyllä pelastaa sun, mutta... Ois varmaan pitänyt toi TP-tä suoraan. Mä tiedän. Jos mä olisin... Mä en oo ihan varma. Mä ehkä mukasin vaan ihan täysin, mutta ehkä en. Mutta... Mä oon aika varma, että mulla ei ollut myöskään tätä silloin. Koska sit mä olisin voinut tehdä ton ja sä et ois ehkä kuollut. Tosta niin. Keltainen. Mä olisin tappaa ton keltaisen. Ei vittu, kun se ei tullut tänne. Omo. Mulla on hasterune, nyt lähtee. Maailma räjähtää. Mennään tonne tappaa se, joo. Iso GG katkaa. Lol. Poika kuoli pelkästään Dagoniin ja tuohon... Pelkkä Eblade Dagon, niin se kuoli. Tossa olisi ilmanen akse kohta. Ei helppo peli. Niin, tuhotaanko nyt näitten rakennukset? Pois. Tapetaan tuokin tuohon.
Joo, jatka tälleen muuhun, eikä kysynyt edes lupaa. I feel violated. Että mun onhin kattoo ton... Midaks. Aa, viimeinen krippi mulle. Ei vittu, en saa. Mun pitää siilata muuten, että eikö mä sain sen achievementin tai ton sallenseen. Onko mä denyä sut? Mä en voi denyä sua, Joona. Mä yritin kyllä kaikki. Niin. Jaa, olisiko Dagonin paikka? Tuo Dagon löytyy täältä valikoimasta. Luolta. Käymään tuolla salakaupalla. Miten tää oli näin easy, tää peli oikeesti? Minkä oikeesti? Oliko te vaan, että Joona pelasi niin hyvin tota Tinkeriä, että me vaan voitettiin ihan easy? Sekin. Ja nyt mä tiedän, miksi mulla oli se aikis. Sainko mulla oli vähän vanaa nyt, niin mä sain täydet manat, kun se loppui. Mä ostin Octarin ja Korea ja myin kengät. Because who needs boots if you have the core? Tää on mun logiikka ainakin. Mä haluan vetää se ultin tohon. Ah, sain vielä. Yes, ekasta. Kiitti siitä. Oh no, Axe killed me. Joo, eikä siihen ole hyvä päättää.